Me ollaan Rovaniemellä. Täällä on Harry Potter-tapahtuma, mikä on yhteistyössä kirjaston ja nuorisopalveluiden sekä kulttuuripalveluiden yhteisprojekti. Ensimmäinen laatuaan ja tämä digitaalisen nuorisotyön työpaja on semmoinen taikasauvatyöpaja. Meillä oli tuossa aikaisemmin semmoinen kuukausi takaperin semmoinen markkinointitapahtuma, mikä oli pelkästään semmoinen taikasauvatyöpaja ja sitten nyt on se itse sen taikasauvatyöpajan toisinto sitten. Me tehtiin siinä semmoisia taikasauvoja, se oli erilaisia koristeluita tietenkin, mikä on ehkä perinteisempää kädentaitoa, mutta sitten siihen oli yhdistetty semmoinen LED-ominaisuus, eli lapset sitten teki itse, kolvaili joko ohjaajan tai sitten ohjaajan avustuksella tai sitten itsekseen vähän iästä riippuen ja tekivät semmoisia yksinkertaisia LED-valopiirejä, että taikasauvan päähän tulee sitten LED. Sehän oli tietenkin huikea innostus monelle. Me haluttiin yhdistää jollakin lailla teknologiaa tähän tapahtumaan. Eli on ollut muitakin aikaisempia toimintoja pelitoiminnassa tai kädentaitojutuissa on ollut e-tekstiilejä tai muita vastaavia, mutta ne on ollut hirveän paljon irrallisia monesti ehkä se teknologiaosuus siinä maker-toiminta, mutta tämä tapahtuma taas, tämmöinen taikasauva, niin siihen kuuluu tietenkin valoa ja loitsuja, niin se oli semmoinen luonnollinen osa-alue yhdistää kaksi mielenkiinnon asiaa. Sen lapsen tai nuoren ikätasoon riippuen niin voi oppia häntä käytännön taitoja. Jollakin voi olla ensimmäisiä kokemuksia kolvaamisesta tai nähdä semmoista. Näkee vähän, miten se virtapiiri toimii. Sitten taas niin kuin ehkä nuoremmille lapsille, jotka ei itse vielä pääse kolvaamaan, niin ne kuitenkin saa semmoisen ensikosketuksen, näkee ja niin kuin kokee, että mitä se käytännössä sitten tekee. Lisäksi sitten siinä työpajassa on nyt semmoinen loitsupaja, voisi sanoa, että siinä pitkällä valotuksella tehdään loitsuja sitten. Sekin on semmoinen omanlaisensa elementti siinä taikasauvan kyljessä. Se antaa ihan uuden ulottuvuuden perinteiseen vaikka kädentaitoihin lisättynä. Ja sitten se kiinnostaa, herättää mielenkiintoa monelle lapselle ja nuorelle. Se on vähän erilaista. Se on kuitenkin hyvin yksinkertaista, että jos ei ole aikaisemmin vaikka itse kolvannut tai ei ole tuollainen perinteinen sähköoppi kovin tuttua, niin esimerkiksi koulujen kanssa voi tehdä yhteistyötä. Monesti yläkoulussa on jo tuommoisia samanlaisia opetusaiheita, niin sinne varmaan oppitunnille pääsee nuoriso-ohjaajakin mukaan tutustumaan. Ei muuta kuin uusia yhteistyökumppaneita ideoimaan. No meidän tehtävä on kasvattaa ja niin kuin nuoria kokonaisvaltaisesti. Ja nyt haluan paljon uutisissakin, että esimerkiksi niin kuin nykynuorison digitaidot tai tämmöiset vaikka tietokoneella oleminen ja vaikka kansiologiikat ja tuommoiset, ne hämärtyy niin paljon, ei ihmiset enää osaa tehdä mitään. Sitten sama tulee tähän maker-puoleen, niin se on kuitenkin aika tärkeä taito, että ymmärtää jotain elektroniikasta ja rikotaan semmoista jäätä ja pelkoa siitä aihealueen ympäriltä, että okei, joku sähkölaite meni rikki, sille ei voi tehdä mitään. Ja se on hauskaa kädellä tekemistä.